Tervetuloa jälleen kerran nostalgiapeleihin. Ui, ja tällä kertaa onkin todella nostalginen peli. Nimittäin aito alkuperäinen Commodore 64-peli vuodelta 1985, tai oikeastaan 86, elikkäs Commando, yes sir, Commando! Ja vaikka mulla on tässä Arnold Schwarzenegger Commando on esillä, niin tämähän ei ole mitenkään liitty tähän Schwarzenegger-elokuvaan, vaikka nämä tuli samana vuonna ulos. Mutta siis tämä peli, ja nimenomaan tämä pelihallipeli, jonka kehitti Capcom, se tuli siinä 1985 siinä keväällä, mutta sitten marraskuussa tää taisi tulla tää Commando sitten USAssa ensi-iltaan, joten ei oikein voi väittää, että nämä pelintekijät olisi ottanut inspiraationsa Commandosta, tai ehkä on ottanut inspiraatiota, ehkä ne on kuullut, että Schwarzenegger on tekemässä tämmöistä elokuvaa, mutta toisaalta täytyy muistaa, että Schwarzenegger ei ollut tohon aikaan vielä mikään niin suuri, kuuluisa mega superstar niin kuin sitten myöhemmin oli, joten niin en mä usko, että näillä on mitään tekemistä. Se on ollut vaan täysin sattumaa, että niin kun näillä kahdella tuotteella on sama nimi. Tän pelin tosiaan kehitti Capcom, eli hyvin kuuluisa pelifirma, joka on tehnyt sitten vaikka Mega Man-sarjan, Metal Gear-sarjan, Street Fighter-sarjan, siis todellisia legendoja niin kun videopelimaailmassa nämä Capcomin sällit. Ja tosiaan tän on suunnitellut semmonen äijä kuin Tokuro Fujiwara, eli se oli semmonen aikainen kehittelijä tohon aikaan Capcomilla, ja sen muita pelejä on sitten semmonen kuin Ghost and Goblins, ja itse asiassa tämä mies teki tätä ihan samaan aikaan sitten näitä kahta Ghost and Goblinsia ja Commando, joten uskomaton mies. Ja tää oli hirveä hitti peliluolissa, ja tää periaatteessa teki tämmöisestä run and gun pelistä sitten suositun genre, vaikka tietenkään ei ollut ihan ensimmäinen run and gun pelityypin edustaja, muun muassa Namcon toi Frontline, minkä joku on varmaan saattanut pelata tuossa Nintendo niissä monipelikaseteissa, mitä kaikilla, aina jonkun kaverilla oli joku semmonen 52 peliä, ja siellä aina useimmiten oli tää Frontline, se menee semmonen riisihattunen semmonen taistelija menee ja ampuu toisia riisihattuja. Itse asiassa se ei ollut mikään huono peli, sen muistaakseni 82. Mutta Commando teki tästä Run and Gunista satteen household name, ja tuli hirveästi seuraajia sen jälkeen näin samasta aiheesta. Esimerkiksi Ikari Warriors on yksi tämmönen peli, ja tähän sai jatko-osan sitten nimellä Mercs sitten, oliko se 90, ja siitä tuli arcade-portti, ja varmaan mullekin kotikonsolille tuli portit, mutta tänään minä puhun siis nimenomaan tästä ehkä kaikille sitä eniten niin kuin tutuimmasta versiosta, ainakin suomalaisille lapsille, nimittäin tämä siis 6-nepa-porttaus, tämä Commandosta, ja se tuli tosiaan Eliten käsiala, ja se oli semmonen, että se oli hirveä iso riski tämmöiselle pienelle pelifirmalle, ne lisensoi 65 tonnilla, puntsilla lisensoi Capcomilta tää, että me tehdään kotiversio, ja teki se aika monelle kotimikrolle, en nyt ihan varmaan mille kaikille porttaisi, mutta ainakin 6-nepalle. Mutta siis tää portattiin myös sitten Nintendolle ja Atari 2600 Amigalle, MC-DOSille. Ihan siis about kaikille alustoille, mitä silloin oli olemassa silloin 80-luvun loppupuolella. Mutta edelleen väittäisin, että varmaan tää 6-nepan porttaus on sitten niinku monelle se kaikkein tutuin kyllä, koska tää on legendaarinen monessakin mielessä. About kaikki, kellä oli 6-nepa, niin mitä mä tunsin, niin aina oli Commando jossain muodossa, ja sitähän aina pelattiin. Ja onhan tää hyvä peli siinä mielessä, että niinku varsinkin pikkupojat aina innostuu näistä pyssyleikeistä. Tän ohjelmoi semmonen äijä kuin Chris Butler, ja grafiikat teki Rory Green, ja tietysti musiikit on semmonen äijä tehnyt kuin Rob Hubbard! Kyllä, Rob Hubbardin musiikin. Rob Hubbard on aika legendaarinen SID-musiikin säveltäjä. Se teki moniin peleihin teki musiikit. Ja tää ehkä saattaa olla tää Commandon theme, se ehkä niinku yksi semmonen kaikkein legendaarisimmista kyllä. Ainakin mulle tulee aina mieleen niinku 6-nepa, kun mä kuulen tän biisi. Ja jos joku puhuu 6-nepa-peleistä, niin kyllä mun mielestä siis mulla ainakin Commando on aina yksi semmonen ensimmäisistä peleistä, mikä mulle tulee mieleen. Ja sitten jos mietitään
musiikkeja, niin vittu se on tää justiin tää. Itse asiassa se biisi kuulostaa vähän siltä, että se hyvinkin voisi soida Arnold Schwarzenegger-elokuvassa. Kuulostaa vähän James Hornerin sävellykseltä. Mutta nyt on aika pelata. Mulla on tässä 6-nepa-emulaattori tulilla ja mulla on tässä perhana sentään tämmönen arcade joystick. Valitettavasti mulla ei ole semmoista 6-nepa alkuperäistä TAC 2 joystickia tai mikä näitä quickshotteja on, mutta tämä saa kelvata nyt tämä arcade joystick. Ja tosiaan niin nyt lähtee. Yeah! Oi. Yes, Commando, oi. Yes, siellä on tekijät ja firma ja tällä ja sieltä pyörii meille tämmönen hieno tämmönen NS-alkudemo, missä näytetään vähän näitä maisemia, missä sitten tämä Super Joe seikkailee. Joo, tää on hienoa. Siitä lähtee. Eli tässä on hyvin yksinkertaisesti ohjaimet. Eli tässä joystickissa tietysti ohjaa ja sitten napista ampuu. Vittuja. No niin, hyvin alkaa tää. Mutta niinku siis se, että tässä on se, että käsikranaatin heittäminen on tässä vähän hankalaa nyt, kun se on näppäimistössä, koska 6-nepan ohjaimessa ei ollut kuin yksi nappi. Mutta en mä tiedä, suoraan sanottuna käsikranaatti on tässä pelissä ihan vitu onneton ase. Että on hyvin hankala tehdä mitään vaurioa tässä. Ja mun neuvo tässä, kun sä pelaat tätä Commandoa, niin on se, että älä pysähdy. Jos sä pysähdyt, niin se momentum loppuu siinä ja saat silloin sudden duck. Ja sit ollaankin ensimmäisenä bossissa jo, että siis niinku näin uskomattoman lyhyitä kenttiä, niinku voi perseen suhti. Nämä kentät oli niin uskomattoman lyhyitä tässä 6-nepan aikoihin, että Mutta se on, oi saakeli. Se on sit vähän korvattu kenttien pituus on vähän korvattu sillä uskomattomalla vaikeustasolla, kuten tässä nyt näette, niin täällä on tosi paljon rautaa lentää ilmassa ja granuja ja mitä kaikkea luotia. Ja mä en tiedä tosiaan tämän pelin juonesta yhtään mitään. Onko tässä mitään juonta? Eli Super Joe on syystä tai toisesta sitten lähtenyt tänne tapporeissulle. Ja se oli eka kenttä. Broke the first area. Now rush to the second area. I certainly will. Eli saman... Oi vittu. Tankki tuli... Ei samperi. Ei samperin. Tää on huomattavasti vitun vaikeampi tää kakkoskenttä kyllä. Tässä melkein pitäisi jo käyttää tätä granuja, koska noita äijä muuten ei pysty tappaa, kun ne on tuolla saakelin kolossa jemmassa. Hohoja, persee. No tässä olisi kyllä tosi kätevä, jos tuon granun voisi heittää jotenkin muuten kuin tosta napista. Ne on jotain sinkoäjiäkin. Mä suolan ne kaikki saakeli motherfuckers. Mutta joo, silloin tosiaan iluna luulin, että tää on niinku Schwarzenegger-elokuvaan perustuva tää peli. Ja en ollut tietenkään nähnyt Commandoa silloin vielä. Mutta tätä tuli pelattua kyllä niin paljon, että melkein kyllästy. Ei Commando voi ikinä kyllä kyllästä, se on varma. Ja sit ollaankin jo heti boss-levelis seuraavan kentän bossissa. Hankala pelata ja puhua samaan aikaan. Varsinkin ei tule joka puolen prikkele! Se oli eka peli. Perseen reikä, saatana. Siis tää ei todellakaan ole mikään niinku vitu kauhean helppo peli, että koitetaan nyt vielä uusi peli saakeli. No niin, ensimmäisessä ainakin pääsi toi tuntematon nimi listalle kyllä sitten. No niin, uudestaan. Tämähän oli siis arcade-luolissa, pelihalleissa. Tää oli helkkarin suosittu peli kyllä, tää Commando. Eli se oli vissiin sen vuoden suosituin arcade-peli. Eli 85 vuoden suosituin. Eli ei ihmekään, että tää on portattu sitten joka puolella. Mä en kyllä muista, että mä olisin täällä Suomessa kyllä meidän rajoillamme nähnyt kyllä arcade-pelinä Commandoa missään.
Mutta ihan varmasti olisin kyllä arcadena sitä halunnut pelata kyllä. Noniin, nyt on heti paljon paremmin mennyt peli, kun se kannattaa vaan niinku ihan selkärangasta vetää kuule nää hommat, eikä yhtä alkaa ajattelemaan mitä sä. Ai saatanan perkele. Saatanan retkut perkele. Noniin perkele. Tai muuten jostain syystä ton käsikranaatin voi heittää vaan niinku eteenpäin. En tiedä miksi. Ja hei, se on mainittava, että ai vittu! Ei se, vaan että tässähän ei ole mitään lisäaseita, mikä sitten taas oli myöhemmissä tämän genren iteraatioissa tuli niinku ihan stableiksi, että sai kaikkea sinkoa ja haulikkoa mitä, mutta niinku tässä on vain ja ainoastaan granut ja tää sun uskollinen rynkky. No vittu, vieläkö näitä nyt? Ei saakeli! Herra jestas, herra jestas. Toi oli low blow. Toi tuli... Ei vi... Älä nyt saakeli aja päälle. Takaa yllättää tuolla. Ei jumalauta. Nää ilmestyy suoraan eteen. Voi vittu. Aha, mä kuolin kun mä putosin tonne vitu foxholeen. Ei juman kautta. Monestihan näitä kyllä tuli... Noin, kato. Tapetaan toi mulkku tolla tavalla. Monestihan näitä tuli pelattua sitten niinku trainerillä, että sai loputtomat elämät ja mitä kaikkea, että... Kyllä tässä aika spesialisti saa olla, että ilman niin kun loppumattomia elämiä kyllä pääsee tästä läpi sitten. No niin, kerta vielä tätä Commodore-versioa. Sitten voidaan ehkä vähän katsoa arcade-versiota. Alkuperäinen nimi, tämän pelin alkuperäinen nimi oli toi Genjo no Okami, elikkä Wolf of the Battlefield. No mun täytyy sanoa, että Commando on kyllä huikeasti iskevämpi nimi kuin Wolf of the Battlefield. Tulee mieleen Wolf of Wall Street. Mikä ei sekään yhtään huono asia. No niin, mä suolaan näitä satana kun tuntematon sotilas tulee täältä. Niin. No niin, saakelin peräpuikat, saakeli. Tuolla lentää kässyä. Noi äijät heittelee kässyä kun karkkia saakeli ympäriinsä. Ympäriinsä riitä! Noniin, heti kun kuolee kerran, niin sit alkaa mennä heti vittu saatanan mulkut. Noniin. Just tätä. Ei tässä ole mitään vitun strategiaa, siis niinku sen kun menee vaan ja niinku ihan pullalla vaan, niinku tätä ei pidä mitenkään ajatella tätä gameplaytä vaan, siis sun pitää vaan mennä ympäriinsä ja ränkyttää vaan nappia, niin ehkä sä onnistut, ehkä ei. Pulssi kiihtyy niin perkeleen. Ei jumal... Ei vittu! Niinku oikeesti. Voi jumal... Mä suolaan kaikki sookeli. Noniin. Jes, sain lisäri. No ei se paljon auttanut. Se ei paljon auttanut, saatana. Ei vitsi, siis tää on oikeesti ihan sikavaikea peli kyllä ja siis tosi armoton, tämmönen just kuusnepa-tyyliin tosi armoton peli. Sä saatat yhden hitin, mitä tahansa sä hipaset vihollista, sä kuolet heti. Hipaset luotia, niin sä kuolet aivan heti, niin siis se.
Joo, eiköhän tää Kuusnepa-versio tässä siis tosiaan ihan mahdoton peli. Ihan vitun mahdoton peli. Tää on siis todella yksinkertainen peli. ja niin kuin, siis sellainen yksulotteinen peli. Mutta siis se on hirveän lähellä, hirveän niin kuin nostalginen peli kuitenkin. Ja tätä tuli hakattua kyllä aikanaan. Mutta koska mä arvelin, että tää ei ole kauhean pitkä niin kuin turina, mitä tästä tulee, niin ajattelin sitten, että näytetään myös sitten tätä ihan ennustaa arcade-peliä. Eli siis 85 vuoden Capcom-peli. Let's check it out! No niin, siellä meillä on Commando Mame Arcade tulilla kyllä, eli vuodelta 85 Capcomin tekemä, ja tosiaan niin tästä saa mun joystickista heitettyä krediittejä siihen. Se ei tule olemaan ongelma tätä pelatessa sitten, että tää on varmasti paljon helpompi tällainen, kun voi loputtomasti jatkaa sitten, toivottavasti. Joo, sitten lähtee, no niin. Tässä on tää helikopterihomma ja tää alkuanimaatio. Ymmärtääkseni Kuusnepalla on toi uudempi versio, joka jokut harrastelijat teki, missä on toi helikopterianimaatioisten ainakin osa niistä puuttuvista kentistä. Mutta kuten kuvasta näkyy, grafiikka... Vittu! Mä perkele heti kuolin! Grafiikka on huomattavasti parempi kuin tuossa Kuusnepa-pelissä. Se on tietysti odotettavissa, koska kyllähän nää arcade-rauta niin oli varmaankin 16-bittistä siihen aikaan. Ja mitä kaikkea nyt eri tekniikkaa niissä oli käytettykin. Ja se mikä on ilman muuta pelattavuutta helpottava seikka tässä on se, että tää heittää tästä kakkosnapittuu. Ei tää helppo. Kakkosnapista heittää käsikranaatin, että ei tarvi hamuilla mitään space-nappia sitten. Se on niin kuin luojalle kiitos. Mutta... Game over. Okei. No niin, uudestaan. Tää on niin arvot... Mieti, nyt mulla olisi mennyt se pari euroa. Ne oli mun mielestä 2 markkaa peli silloin, nämä arcade-pelit silloin, kun Suomessa RAY näitä toi. Yksi peli oli 2 markkaa ja sitten oli 5 markkaa, niin sai 3 peliä. Sitten se jossain vaiheessa ne kallistui sillä, että viitosellakin sai enää vaan yhden peli. Se oli sitä aikaa, kun alkoi tulee näitä graafisesti tosi raskaampia polygonipelejä, Virtua Fighteria ja mitä semmoista. Mun mielestä ehkä ensimmäinen tommonen 5 markan arcade-peli taisi olla Atarin Hard Drive, mikä tuli koska se tuli joskus 90-luvun ihan siinä alkupuolella sitten, ja se oli sikamakea, kun se oli tällainen vektorigrafiikalla tehty tällä. Hei, ja sit jos mietit, että miksi tää kuva on tällainen suikko, niin se johtuu siitä, että, tai siis tällainen pitkulainen, se johtuu siitä, että tää arcade-kabinetti on ollut semmonen niin pystyruutu. Eli se oli hyvin yleistä tämmöisissä shoot'em upeissa siihen aikaan, että jos haluttiin tollain niinkun pituussuunnassa niinkun enemmän kuvaa, niin se peli suunniteltu sillä tavalla, että se niinkun telkkari on niinkun sillain, vähän niinku ylös alas, tai siis vaakatasossa. Tää on niinku paras mitä mä osaan selittää. Voi Jeesus persereik! Satanan paviani, satanan säkkejä imeskelevät paskalajat saatana. Täältä tulee Super Joe, ei vaikka mä oon John Matrix, Arnold Schwarzenegger ja nyt vittu! Tää on paviaanin säkin maistelijat saatana. Säkin maistelijat saatana! Maistelee säkkejä. Apinoitten säkkejä. Se tuli sieltä sakelin takavasemman. Vittu, suoraan, voi. No niin, joo just juu. Hom kolmantena. No niin, pelataan nyt oikeesti kunnolla. Ja et sitä alkaa heti alusta, niin kun... Siis tää oli selvästi sitä aikaa tää 80-luvun puoliväli, että siis tää oli armotonta arcade-aikaa, eli sä menet aina alkuun, että ei ollut se niinku, tiiäksä, koukutettu pelaajia sillä lailla, että niinku, sä pistät lisää kredittejä, niin sä voit jatkaa just siitä. Se on tällainen vähän mame-pelaaja, ja joka pelaa tällainen ohjelmaa varten, niin se on sitä varten. Sitä silmällä pitää vähän tämmönen bummer kyllä. Oi toi. Nyt granaattia ja tapoin siihen.
Tähän ei kannata jäädä haaveileen tohon. Kannattaa juosta. Voi vittu suoraan tuule. Voi vittu apinan pallinaama. Vittu. Fuck my life. Ei. Ja siis toi vittu silta, kun se et sä näe mitä vittua siellä tapahtuu, saatana. En tiedä, siis kerro siellä kommenteissa, että onko sä ikinä nähnyt tätä arcade-kabinettia ja onko sä pelannut sitä? Itse asiassa hei, mä puhuin paskaa, siis se oli... Siis olen nähnyt arcade-kabinetin, mutta siis se on paljon myöhemmällä ajalla. Tossa Tulliklubilla järjestettiin, ainakin ennen covidia järjestettiin semmosia arcade-tapahtumia ja siellä mun mielestä oli tää kyllä. Sai ostaa poletteja, että millä pääsi pelaamaan näitä arcade-pelejä sitten ja se oli ihan hauskaa vaihtelua kyllä ja mun mielestä joka baarissa nykyään pitäisi vielä olla arcade-pelejä kyllä. Mä kuolin, mutta mä en kuollutkaan! Yes. I broke the first area, now rusted the secondary. Ja tää äijä vielä vetää röökit siinä, niinku hienoa opetusta lapsille. Mikä tää... Ei saakeli, tää on just tää tankkikenttä. Persee. Mutta tästä kyllä näkee sen, että se 6-portti on aika uskollisesti tehty kyllä, vaikka siis tietysti resurssit on huomattavasti pienemmät kuin mitä pelihallissa oli mahkuja tehdä. Ymmärtääkseni siinä oli se ilmeisesti ollut tällä... Vittu jos ei tää jatku tästä kakkosesta. Tällä arcade-pelifirmalla, tai siis tää Elite, mikä teki sen version siitä, niin niillä oli ilmeisesti vaatimus, että sen pitää mahtua kerralla muistiin sen 6-peli, että se ei saa niinku ladata välissä. En tiedä miksi. Vittu jos tää alkaa. Ei vittu! Siis ei vittu! Et sä voi olettaa, että sä pääset neikon, tiedätkö, yhdellä pelillä tän koko pelin läpi. Ei voi olettaa. Ei kukaan pysty tekemään tota. Siis se pitää olla vittu sun pitää oikeesti olla Arnold Schwarzenegger, John Matrix, että sä pääset tän niinku yhdellä pelillä niinku läpi. Yhdellä pelillä niinku. Minä käynyt vittua oikeesti, saatana. Sana Fabiani. Siis tää on niinku mielipuolista. Tässä on muuten se ero tässä arcade-versiossa, että tässä pystyy ampumaan ton esteen yli, toisin kuin 6-nepassa. Ne luodit törmää suoraan siihen valliin. Mikä on hieno. Tai siis on paljon parempi asia. Itse asiassa tästä saattaa muuten olla taktista hyötyä. Tota en tullut muuten ajatelliskaan tossa, koska olen tottunut siihen 6-nepan pelaa. Paskahous. Olen tottunut 6-nepalla siihen, että noitten esteiden läpi ei voi ampua vaikka kuinka niitä päin menee. Tiesittekö muuten sitä, että Nintendo-versiossa, NES-versiossa ja Atarinkin versiossa oli silleen, että kun heittää granaatin tohon siltaan, niin sieltä saattaa löytää salainen sisäänpääsy sitten salainen bonuskenttä. Ymmärtääkseni sitä ei ole tässä arcade-versiossa eikä 6-nepa-versiossa. Pelataan nyt vielä jumankaan. Semmonen asia vielä piti mainita tästä pelistä, että Saksassa tämä peli joutui vahvasti sensuurin kouriin, eli saksalaiset oli jostain syystä vähän hienoperseisempiä tässä videopeliväkivallassa jo siihen aikaan, eli Commando jouduttiin vaihtaa, se nimi jouduttiin vaihtaa vituks saatana, ei vituks vaan Space Invasion, ja sitten nää muutettiin roboteiksi siis ensinnäkin tää Super Joe muutettiin robottihahmoksi ja sitten myös kaikki nämä vastustajat muutettiin robottihahmoksi. Se on teistä niinku valkoisiksi roboteiksi, mikä näyttää vähän Star Warsin Stormtroopers. Saatana! Tää on vittu. Siis tää on täysin mahdotonta oikeesti. Niin, mutta semmonen versio on olemassa kyllä tosiaan toi
Space Invasion. Jos joskus ihmettelee tätä, onpas muuten Commandon oloinen Space Invasion-peli, niin se on nimenomaan tästä pelistä. Okei, nyt viimeinen peli. Nyt mä oon John Matrix, Arnold Schwarzenegger, ja mä oon saapunut Valverdeen, koska you will go to Valverde and you will kill the president. You help to overthrow me. Jos muistatte tämän, missä toi Dan Hedaya pahiksena sanoo tän Schwarzenegger, että master plan ja naureskelee, niin tää mun versio on semmonen, että John Matrix on ottanut tehtävää vastaan ja lähtenyt murskaamaan Valverden presidentin, hyvän presidentin joukot sitten. And you will kill the president. No niin. Come on you piece of shit. Fly or die! Come on! You cannot beat me! I'm the commando now! Fuck you asshole! Fuck you asshole! Fuck you asshole! Come on, fuck you asshole! Fuck you asshole! Satana, paviaanin paskattajat, saatana. Paviaanin perset. Now I'm mad! Now I'm very mad! Come on, you will not beat me! You will not ever beat me! I am Schwarzenegger! Come on! This is my new hit movie! Going to Valverde! Come on! Järkevä ohjelma. Kannattaa katsoa tätä. Mutta kuten huomaat, tässä tää musiikki on paljon niinkun... Musiikki kieltämättä on paljon vaihdompi kuin 6-versiossa ja se on paljon yksinkertaisempi. Mutta se mitä toi Rob Hubbard taas kuoli! Jumalan kautta Jeesuksen toinen tuleminen, ylösnousemus, perkele sentään, tää on mahtavaa. Onneksi antaa vähän ees armoa tossa, että vaikka kuolee just kun ne saa kudista, niin kuolee just kun pääsee boss stagein läpi, niin. Mutta siis tää Rob Hubbardin tää biisi, niin pitää sisällään kaikki nämä kohdat, mutta se on niinku yhteen putkeen tehty ja siis kyllä se on paljon parempi. Capcomihan teki, oliko se sitten seuraavana vuonna semmoitteen yhden mun suosikkipeleistä kans Nessiltä toi semmonen kuin vittu, ei vaskaan Gunsmoke. Se on varmaan samalla tekniikalla, samalla softalla tehty kuin tää, samoilla niinku, tiedätkö, resursseilla tehty. Se on tosi hyvä länkkäripeli Gunsmoke. Ehkä mä sitäkin joskus pelaan, mutta nyt siis mä en pysty. Siis, okei. Yksi vielä. Nyt ei mitään hölmöä. Ei, nyt mä keskityn. Mä pelaan niin hyvin kuin mä ikinä pystyn pelaamaan. Mitä hyötyä näistä krediteistä on, kun ei näet, vittu tää ei jatku siitä niinku. Siis, jos mä pistän tän niinku, siis niinku se on mun mielestä vähän huonoa pelisuunnittelua, niinku siis ansaintalogiikankin kanssa niinku. Siis tiedätkö niinku, tää on niin vaikea, niin kuka tähän nyt hakkais rahaa, kun sä joudut aina alkuun niinku, tiedätkö. Ellei tässä ole joku mode sitten niinku, mikä voi vaihtaa, en mä tiedä. Mutta nyt vittu hirveetä säkää käynyt kyllä tossa, noin pari äijää. Vittuun ne sieltä perseestä. Sanaa simpanssiin persettä haistelevat paskakasat. Vittu mä suolaan noin. Suotaan on perse. Simpanssin paska. Satanan. No niin, näin se menee. Näin tätä pelataan. No niin, hyvä. Nyt mä keskityn. Vittu ei osu tuohon paskahousuun. No niin, satana. Valverden runkkuperseet. Satana siellä vittu. I will kill your president now. I will kill your freaking president. Come on. Ei vittu kun se jatkuis tosta taas niin vitusti liisimpää, mutta kun se vittu kun tässä pitää niinku, se pitää alkaa tästä niinku 100 metrin päästä tossa niinku. Siis, isoton. Ei juman kautta. Yes! Mulla on vielä 2 äijää. Nytten siis tässä on 8 leveliä. Tää pitäis mukaan niinku näillä 3 äijällä selvittää niinku
Ei kukaan. Jumalauta. Kukaan niin kun tekee. Siis ei ihminen, se on täysin mahdotonta ihmisen selvitä tästä. Siis sun pitää olla joku satanan robotti, mikä tätä pelaa. Siis tää kenttä on täysin mahdoton. No niin, sakana. Ja siis nää käsikranaatit on vitun tehottomia. No vai vittu joo, no niin, hei. Se on siinä. Okei. Se on siinä. Ei pysty pelaamaan. Mä oon ihan vitun paska pelaa tätä. Siis tää arcade on mä otan se 6-versio on vaikea, mutta siis tää arcade-versio on vielä vaikeampi. I'm out. Ei pysty. Jep, hei! Herättääkö Commando sinussa nostalgisia muistoja? Oletko sinä pelannut sitä Commodore 64? Ja jos pelasit, niin mitkä ovat rakkaimpat muistosit? Kirjoitahan se siihen kommenttikenttään ja paina todellakin tykkäystä, jos tykkäät nostalgiapeleistä. Jos todella paljon tykkäät nostalgiapeleistä, niin paina supertykkäystä siinä, mikä on siellä alla. Ja jos todella paljon tykkäät, niin liity kanavan jäseneksi. Hei, minä kiitän, että jaksoit katsella tämänkin typerän pelijakson, tai mun todella paskasti pelaaman jakson, mutta toivottavasti sait jotain korvan taakse jotain nippelitietoa tästä hienosta pelistä. Tämä on vittumaisen vaikea peli, mutta tämä on silti kuitenkin semmonen ehdottomasti tutustumisen arvoinen peli, varsinkin jos olet tämmönen nostalgiapelin ystävä ja jos olet 80-luvun pelien ystävä ja arcade-pelien ystävä. Hei, toivottavasti tästä oli nautinnollista nähdä sekä 6- ja arcade-peliä. Toivottavasti tulet sitten katsomaan seuraavankin nostalgiapelijaksot, mikä se sitten onkaan. Tilaa kanava ja tilaa hälytyksen, niin et missaa seuraavaa peliä. Hei! Noniin, ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa ja hyviä pelejä sitten sinne. Yeah, pip-pelejä. Vielä kerta. Ei!